äijä. En oo enää up next, nyt mä oon se. Ja joka päivä kun mä herään sanon vittu onneks. Kaikki tää suru on kääntynyt onneks. Kaikki nää nollat on muuttunut tonneiksi. Välin mä en tiennyt et missä mä oon ees. Niin mä oon ees ja nyt sanon onneks. Asiat on paremmin kuin ennen. Yeah, mä oon tänään vahvempi kuin eilen. Yeah, kaikki tää suru on kääntynyt onneks. Onneks. Välil hävitän mun tunteet, välil oma tunno. Välil unohan muiden takia mun oma kunnon. Ollut välil tosi vaikea olla kunnon. Omat bileet, mulla on oma pöytä, oma pullo. Sydän pelis mä oon sykkinyt hullutahtiin. Ihan öis mä oon pyykittänyt nukkumattiin. Huonoja muistoja niitä ei hyvittää voi koskaan. Väärin keinoin joskus yrittänyt unohtaa niitä. Baby pidä musta kunnolla kiinni. Yks asia on varmaan otan munamaniin. Nää rojaltit tekemis vielä rojaltiin. Kaikki saa kukat joskus se on vaan niin. Raha ja valta pääkopa sekoittaa.